Ties selvitäänkö tästä. Aineisesti. Et jos oikein voi tehdä mitään muuta. Kaikki kuoli. Eikä se resetoitu. En mä tiedä yhtään. Paljon puhetta. I fear that if we defeat Diablo, Leah's innocent spirit will die with him. The spirits say that Leah cannot reach him where we cura him. Okei, okay, no se resetoitu. No ei voi mitään. Tämmöstä on, niin se kaikki kuolee, niin resetoitu. Tiiän. Tää menee tällä tavalla. Oho. Tyn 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 tyn. Mä aika orpako. Kamat, paskon. Musta ei mitään hyötyä. Tässä runnissa. Korjaa tämä kampanja. Tää nyt eka pommo vasta, että mistä tuli oikeesti vipä. Mä luulin, että tää peli päättyi oikeesti täällä. Eikä nää vaan scrolla uudelleen uudelleen. Kais niistä on leveli, eli kumminkin. Vittu. Ei. Mitä mä kuolen koko aika? Tietenkin on kamat rikki. Mitä mä ihmettelen semmosta? Pitäis olla mukana tämmöisessä, se oikeesti niinku pärjää. Mielenkiintoista. Taistelu. Vittu, mä kuolin taas. Tummitta. Varmaan vipet taas. Tässä yrittää etäisyyttä pitää. Voisi olla jotain mahista. Sitten nyt tulee... Jos tulee nyt vipää, niin mä... En kuvaa tätä uudelleen ennen kuin mä lähdin samassa kohtaa. Niin se on aikaa. Mutta en tiedä paljon mun tilakoneen nytkään. Fight the Diablo. Ai. Taitaa tulla vipä. Taitaa tulla vipä. Jep. Okei, mä otan kuvauksen pakki kunnes me edetään. Moo. Nyt tää näyttäis vähän edistyneen, että tiedä onko. Muutama vipe, että tää on ennen tullut. Niinkin mä oon kuullut moneen kertaa uudelleen ja uudelleen. Perkele, nytten. Ei taida nytkään vielä onnistu. Hyvä yritys, pojat, hyvä yritys. Kyllä tää tästä. Ja oikeesti loppuks tää peli tähän näin, vai ei? Miten nää pelaa 60 leveli? Strollaa samaa
tarinaa uudelleen ja uudelleen. Voisi täällä ehkä. Ja mä tiedän. Harmi oli lähellä, kyllä se saa kokeneempi pelaa. Tää isompi levelöitä, mä tiedän auttaaks mitään joo. Hyvä yritys. Lähtää tästä. Wipe. Okei, nyt mä oon aika 3 levelen pelaaja. Ilmeisesti tässä ei oo mitään rajoitusta. Mä en yhtään tiedä, kun edes vaan scrollata näitä samoja tehtäviä uudelleen ja uudelleen, kunnes 106 leveliä. Musta tuntuu, että tää on vaan vika pomo tässä tarinassa. Tää on niinku 4 chapteria. Mä tuntuu, että Diablo on kaiken pahin ja ydin. En mä saa kehitellä mitään tarinaa jatkuu snappia, vaikuttaa niin vaikeat. Diablo seeks to corrupt the crystal arch that stands atop the silver spire. If I let this come to pass, the heavens are lost. Tyriel and I must reach the arch and stop the Lord of Terror before it is too late. Musta tuntuu vaan, että tää nelosluku loppuu tuohon Diablo. Mä saan kuvitella, että sen mä ainakin tiedän toista, mutta sitä mä tiedän loppuksi tää tarinakin. Mitä yhtä? How does it feel, knowing you helped me become the prime evil? For all your mighty deeds, all you really accomplished was unleashing the savior you are, Nephilim. What the fuck? Tää me sen nähdään. No sit me nyt saa tässä alas. Mä oon 43 levelinen pelaaja. Tää hiilikaivo. Full. Mä en tiedä mistä puhu. Näyttää aika hyvältä. Vähän backtrackia näköjä. Koska mä oon tehnyt tällaisia. Miettii, pitäis mun laittaa nauhoitus poikki vaikka siihen. Asti kaladia pulloon. Varmaan olette nähneet. Tai ette oo nähneet, mutta mä oon kuvannut. Tulee vanhaa matsku. Mä laitan poikki Diabloasta.
such a light must be eradicated. All that you... I'm carrying too much. The day is won. Diablo is vanquished, and all evil with him. I fear we have not seen the last of the heroes of the end yet. Time will tell. Was a mortal heart that saved two worlds from ruin and cast down the prime evil forever.